Meidän liikeidea on tehdä kansainvälisillä asiakkailla vaativia hitsattuja rakenteita. Me etsimme todella huipputeknistä automaatioratkaisua. Tämä APP ja Kempin toimittama Gopot-kokonaisuus oli sellainen, mitä me haettiin ja pystyisi vastaamaan tähän meidän aika vaativaan tekniseen haasteeseen. Se, mitä me nyt automaatiolla saavutetaan, niin se tuo tehokkuutta meidän tekemiseen, säästää energiaa ja materiaaleja. Mesekonin tuotteita käytetään esimerkiksi offshore-teollisuudessa, energia-, sellu- ja paperiteollisuudessa, laivoissa ja kaivosalalla. Kempin kopottipolttimen ja APP:n kopotin muodostama paketti on helppokäyttöinen ja looginen. Tämä sopii täydellisesti meidän vaativiin hitsaustarpeisiin. Korkeiden valmistustandardien mukaan tehty huippulaatu on meidän vahvuus. Meidän asiakkailla on tärkeä toimitusvarmuus, erittäin täsmällinen ja tarkka dokumentaatio. Meillä valmistetut tuotteet on usein varsin uniikkeja. Sen takia meidän valmistuksessa tarvitaan joustavuutta ja tehokkuutta. Kempin ja APP:n toimittama Gopot-ratkaisu auttaa meitä näissä kaikissa asioissa.